paketoinut tää oikein tälleen supermaatavasti. Joo. Sä et tiedä kuinka hauskaa mulla oli, kun mä paketoin sitä. Mä voin uskoa sen. Sun ilme vaikuttoi nyt aika hyvältä. Nativ. Sä oot hyvä paketoimaan. Onnen X7. Ei kun joo. Joo, mä en oikein tajunnut tätä. Varovasti. Selvä. Sä Sä oot oikein laittanut kunnolla sitä paperia. ota kaikki vaan pois sieltä teippiä niin paljon. Kyllä, ehkä hyvinkin sieltä. Niin. Oikeesti. Paljon tuolla oikeesti. Ihan sikana. Tää on tää perusjuttu, mikä kannattaa aina tehdä. Niin, jännitys tiivistyy, katsotaan lopussa. Oi vitsi. Lisää teippiä. On niin kiva aina se avaa kerros. Oi jumala. Mä uskon, että sulla on ollut vähän hauskaa. Vitsi. Eikö me olla niinku pikkuhiljaa sulla? Ihmettelin yhtään. Pienenee ja pienenee. Mitä? Pienenee ja pienenee. Yhtään ihmettelin, että sulla oli hauskaa. Jumalauta, kauan vielä. Niin, nyt sen pitää tulla. Oi, kiitos.